Toinen erä Porissa on maaliton, mutta syketaso Isomäen hallissa nousee ainakin yhden herran osalta. Tässä vaiheessa Matt Nickerson vielä hieman vain kuumottelee TPS-pelaajistoa. Mutta hetkeä myöhemmin piru on irti. Kanadalaisen kypärässä kilahtaa jäähypenkille joutumisen vuoksi ja ajojahdin kohteeksi joutuu TPS:n kultakypärä Teemu Laine. Eikä siinä vielä kaikki, sillä osansa Nickersonin ylilyönnistä on saada myös turkulaisvahti Juha Kuokkanen.